Pilvipalvelut. Moni teistä on kuullut pilvipalveluista, mutta kuinka moni teistä osaa sanoa, mitä ne ovat? Pilvipalvelu tarkoittaa sitä, että tietoa, sovelluksia ja laskentatehoa käytetään internetin kautta sen sijaan, että kaikki toimisi omalla tietokoneella tai omassa palvelunsalissa. Käytännössä tämä näkyy esimerkiksi siinä, että kuvat tallentuu automaattisesti pilveen, tiedostoja voidaan käyttää eri laitteilla ja ohjelmistot toimivat selaimessa ilman paikallista asennusta. Pilvipalvelut ei kuitenkaan ole yksittäinen teknologia, vaan laaja kokonaisuus erilaisia palveluita. Osa palveluista tarjoaa tallennustilaa, osa laskentatehoa ja osa valmiita ohjelmistoja tai kehitysalustoja. Pilvipalvelut voidaan toteuttaa eri tavoilla riippuen käyttötarpeesta. Julkinen pilvi on yleisin malli kuluttajille ja monille yrityksille, kun taas yksityinen ja hybridipilvi korostuvat usein organisaatioissa, joissa se tietoturva, suorituskyky ja sääntely on kriittisiä. Pilvi tarkoittaa siis internettiä. Aiemmin esityksissä ja kaavioissa, mitä IT-alalla tehtiin, datakeskukset ja serverit esitettiin kuvassa näkyvänä pilvimäisenä kaaviona, josta se nimi pilvipalvelu tulee. Ja palveluita tarjotaan nimenomaisesti internetin yli, erinäköisille laitteille. Missä käytät pilveä jo nyt? Moni käyttää pilvipalvelua päivittäin ilman, että edes ajattelee asiaa. Esimerkiksi sähköpostit, suoratoistopalvelut, sosiaalinen media, verkkopankit ja tiedostojen tallennut toimii suurelta osin pilviympäristöissä. Pilvipalvelut onkin nykyään osa lähes kaikkea digitaalista toimintaa, sekä työelämässä että vapaa-ajalla. Kun tiedosto avataan puhelimella ja sen käyttöä jatketaan myöhemmin tietokoneella, taustalla toimii yleensä aina pilvipalvelu. Tämä osoittaa hyvin sen, että pilvipalvelut ei ole vain yritysten teknologiaa, vaan ne on jo keskeinen osa tavallisten ihmisten arkea ja moderneja digitaalisia palveluita. Miksi pilvipalveluita käytetään? No, aikaisemmin yrityksen piti ostaa omat palvelimet ja ylläpitää niitä, mikä oli merkittävä kuluerä yritykselle. Mutta nykyään pilvipalvelujen myötä niin sinä maksat vain siitä käytöstä ja laskentatehosta ja tallennustilasta. Eli sinä olet saatu nyt kustannustehokkuutta ja joustavuutta. Sitä laskentakapasiteettia ja tallennuskapasiteettia voidaan kasvattaa tai pienentää nopeasti, ilman että sinun täytyy hankkia uusta fyysistä laitteistoa. Ja saatavuus on isossa osassa. Palvelut toimii eri laitteilla ja eri sijainneissa, ja palveluita voidaan käyttää lähes mistä tahansa internetyhteyden kautta, mikä mahdollistaa esimerkiksi etätyön, yhteistyön ja tiedostojen jakamisen eri laitteiden välillä. Lisäksi tämä on nopeuttanut käyttöönottoa. Aiemmin uusien palveluiden ja ohjelmien käyttöönotossa saattoi kestää viikkoja tai kuukausia, ehkä jopa vuosia, mutta nykyään puhutaan pilvipalveluiden myötä minuuteista tai tunneista, mikä on merkittävä nopeutuminen. Pilvipalveluiden tarjoamat palvelut luokitellaan yleensä 3 luokkaan. Ja ensimmäinen niistä on IaaS, eli Infrastructure as a Service, tarkoittaa infraa palveluna. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että se fyysinen tietokone, niin sinä vuokraat sen käyttöä. Eli et osta omaa tietokonetta ja käytä sitä, vaan sinä käytät internetyhteyden kautta sitä tietokonetta. Sinä vastaat käyttöjärjestelmästä, päivityksistä, tietoturvasta siinä tietokoneella, minkä sä oot vuokrannut sieltä ja käytät netin kautta. Mutta sinä et huolla sitä konetta ja sinun ei tarvitse huolehtia, onko se internetyhteydessä. Palveluntarjoajalla huolehtii siitä. Siitä seuraava taso on PaaS, eli Platform as a Service, ja se tarkoittaa yleisesti ottaen tämmöistä kehitysalustaa sovelluksille. Esimerkiksi, jos haluat julkaista jonkun web-sovelluksen, niin on tarjolla valtavasti erilaisia PaaS-alustoja,
joilla sinä saat huomattavasti nopeammin tehtyä se web-sovelluksen markkinalle. Eli sinä et huolehdi enää edes siitä käyttöjärjestelmästä, päivityksistä, tietoturvasta siinä, vaan sinä huolehdit vain siitä sovelluksesta, mitä olet kehittämässä. Ja sitten tämä tutuin taso kuluttajille, eli niin sanottu SaaS, Software as a Service, eli se on tämmöinen valmis ohjelmisto, jota käytetään selaimen sovelluksen kautta erinäköisillä laitteilla. Esimerkkinä Microsoft 365-ympäristö, PowerPointit, yrityskäytössä on omat ohjelmat, Salesforcet, Teamsit ja sitten nämä kuluttajasovellukset, Spotify, Netflix ja niin edelleen. No riskit ja haasteet. No se vastuu on ensinnäkin pilvessä jakautunut. Palvelun tarjoaja vastaa sen fyysisen infrastruktuurin, eli niiden tietokoneiden, datakeskuksien ynnä muiden tietoturvasta. Sinne on rajattu pääsy, nettiyhteydet on suojattu, tarkkoja sijainteja ei kerrota aina, missä se tietty data on, ynnä muuta. Mutta asiakas nyt vastaa ja käyttäjä vastaa niistä käyttäjistä, salasanoista, käyttöoikeuksista ja datan oikeasta käsittelystä. Esimerkiksi jos siellä on osoitetietoja tai muuta, niin ne pitää sitten siinä sovelluksessa asianmukaisesti käsitellä ja siitä ei tämä pilvipalvelun tarjoaja vastaa. No, pilvipalvelut on myös riippuvaisia internetyhteydestä, eli jos internetyhteys katkeaa tai palveluissa on häiriö, niin käyttäjä voi menettää pääsyn siihen tiedosto-ohjelmaan tai jopa koko työympäristöön, koska se on riippuvainen siitä internetistä, eikä ole paikallisesti siinä sinun omalla tietokoneellasi. Sitten siinä on myös palveluntarjoajan riippuvuus, eli kun vuosia kerrytät dataa ja järjestelmiä siihen yhdelle alustalle, niin palvelun vaihtaminen voi myöhemmin olla vaikeaa ja kallista. Kuluttajalähtöinen esimerkki on tämä Apple ja Android-alustat. Jos olet toiseen sitoutunut, niin kynnys vaihtaa toiseen on aika korkea, koska kaikki datat, valokuvat ynnä muuta on siellä toisella alustalla. Ja tallennus, laskentateho ja palvelut maksaa käytön mukaan. Ja tämä vaatii aktiivista kustannusten hallintaa ja seurantaa. Tähän on työkaluja olemassa, mutta se on silti haastavaa ja vaatii syvää ammattitaitoa. Mitä vaativampia sovelluksia kehitetään ja mitä monipuolisempi se ympäristö on. Myös lainsäädäntö ja datan sijainti on kyseenalaista. Sinä et ikinä tiedä, mihin se data lopulta tallennetaan. Se on datakeskuksessa jossakin, mutta tarkkaa sijaintia ja tietokonetta sinä et tule saamaan tietoa. Suurin piirteisen sijainnin voit määrittää, mutta et tarkkaa yksittäistä tietokonetta tai koordinaatteja. Tämä vaatiikin syvää käyttäjien osaamista, että nämä saa riskit ja haasteet hallintaan. Yhteenvetona pilvipalvelut on keskeinen osa nykyaikaista IT-ympäristöä. Ne on muuttaneet meidän tapaa, millä yritykset ja ihmiset käyttää tieto- ja viestintäteknologiaa. Ne mahdollistaa palveluiden nopean käyttöönoton, tiedon jakamisen ja työskentelyn lähes mistä tahansa. Samalla pilvipalvelut ovat tehneet teknologiasta joustavampaa ja helpommin saavutettavampaa myös pienemmille yrityksille ja tavallisille käyttäjille. Pilvipalvelut ei kuitenkaan poista sitä vastuuta tietoturvasta, kustannuksista tai osaamisesta. Mitä enemmän se toiminta siirtyy pilveen, sitä tärkeämmäksi nousee hyvä suunnittelu, hallinta ja kuluttajien ymmärrys ja käyttäjien ymmärrys palveluista. Voikin sanoa, että pilvipalvelut eivät ole enää vain yksi teknologiaratkaisu, vaan ne on nykyajan digitaalisten palveluiden perusta. Kiitoksia mielenkiinnosta ja tässä on vielä lähteet esitykselle. Ja tämän esityksen grafiikan tuottamisessa on käytetty tekoälyä.